Etpä se arvannut. Tuun selittää sulle, että niitä on täältä edittipöydältä. Hauska juttu sinällään tosiaan, niin 2 viikkoa about noin siitä kun toi oli hieno kontiklippi otettu, niin auto oikeesti hajos. No can do. Mutta joo. Niin, siksi näin, mutta kato ihmeessä video loppuun, niin oot kartalla kaikesta. Ja toinen juttu tosiaan, me täytyy tehdä, niin tässä muoviluotiin tosiaan tarvii tää Kilimenterin laittaa paremminkin, se on murtunut tuolta molemmista kiinnikkeistä, niin täytyy laittaa paremmin kiinni, koska harmittaasti jos tosta tippuu. Siihen kuitenkin maksaa rahaa, ei älyttömiä, mutta säästää senkin, niin voi senkin lynttää sitten tosiaan tuohon Volkswageniin vittu. Joo, ennen kuin lähdetään mitään ylimääräistä tekee golfille, niin otettiin tässä toinen golfi ajoon ja lähdetään hakemaan vähän osia. Joo. Niin ne nyt saadaan sitten ainakin ehkä paikalleen, koska sillä on hauska tilanne, että tilasin vähän kaikkea tuommoista tuning-häiräpaketta siihen golfiin ja eikö sitä mennyt kuin viikko, niin se auto sitten sanoi itse irti, niin se on vaan hauskaa kuluttaa rahaa niin kuin tuning-osiin ja sitten itse auto hajoi kuitenkin, niin aika klassinen kyllä toisaalta kun miettii, mutta ne on näitä, tää on sitä motorsporttia tai autourheilua, ne halutaan ikään sanoakaan, niin tää on hienoa. Tää on hieno hetki elämässä aina tämmönen. Mutta joo, ei siinä, katsotaan takas kun päästään tuohon hallille, niin miten hommat lähtee klaaraan. Autoskanni tuolta päälle. Ja jos joku ei siis tiedä, niin tosin luen tässä vikakoodia tosta autosta, jos saadaan jotain pihalle tästä. Niin. On tässä vähän osviittaa siihen. Tämmöstä kun VCDS-järjestelmää käytän tässä. Tää on siis tosiaan tän mun työpaikan tosiaan lukulaitealo. Niin silläpä sillä, mutta joo, en lukee tossa hetken koodeja ja sillain, niin tän näköinen laitos tossa miettii elämäänsä tossa noin, mutta aikaisemminkin oli jo silloin, kun esimerkiksi oli se turvan vika silloin aikaisemmin, niin silloinhan se oli kans tommonen ja tälle asiasta kukkaruukkuun tälle keskeytä, mutta siis kometon tuning-valot siinä. Ei oikeesti kuulla tommonen, sillä on vaan polttimo lapussa, mutta tää vikakoodin luku on mennyt loppuun, niin näytän sitten tulokset siitä, niin nähdään sitten mitä kaikkea sieltä löytyy. Kuorit on tosiaan luettu. Se oli engine-koodi muutamalta sylinteriltä misfire, eli jotain katkoksia siellä sylintereissä 1 ja 2. En tiedä, täytyisi varmaan avata tuosta vähän tulppia ja sitten jos tulpat auki ja sillä lailla kattoo sinne pyttyihin, onko siellä mitään skraiduja. En olisi just perus noista valoista ja kaikkea, mutta ne toi tiedossa ja kaikkea tommosta. Mikäs se oli se yksi, mistä mä taisin ottaa kuvankin tossa äsken. Ja sitten toi high pressure sensor. Joo. Eli periaatteessahan nyt. Mutta tosta niinku periaatteessa mitään tuohon vaihteistoon liittyvää tässä nyt ei oo, mikä on ihan positiivista. Mutta se nyt ei silti selitä sitä, että jos siellä on jotain vikaa silti tuolla DSG:n päädyssä. Engine. Konväylästäkin on näköjään 1 koodi, mutta niiden tulee kyllä, vaikka siellä olisi katkos jossain tuolla, niin se on ihan tossa hetken AVD, you know AVD. Halted clutch pump fault code. Sehän muuten voi selittää sen. No niin. Eli käytännössä kun Haldex-pumppu, tai siis kun auto on siis 4-veto tosiaan, jos joku ei tiennyt vielä, niin jatkuva 4-veto,
niin jos anteeksi pumppu ei, tai toi perä ei pyöri ollenkaan, niin totta kai se junnaa vastaan sitten siellä. Ja sittenhän se vaikuttaa suoraan tuohon kardaaniin ja etupäähän. Ja voi vittu. Eli käytän sitten nostan auto ylös ja katsoo, että onko siellä mitään damagea tapahtunut sellaista ulkosta tosiaan, mutta se voi tosiaan vaan olla, että siellä on Haldex-pumppu sanonut itsensä irti ja siellä voi olla esimerkiksi perä vaan lukossa ja sitten auto on väkisin pyörittänyt sitä. Et käytännössä se voisi olla, mikä aiheuttaa sen, mutta se ei silti heitä niitä katkoksia ykkös- ja kakkossylinterille, pitää kuitenkin tutkia tosta vielä. Joo, siinä. Pakkilaiset nämä on hienoja vehkeitä. Niihin tulin osiin, mitä tuossa aikaisemminkin puhuin. Eli tosiaan pitkään aikaa ollut jo tosiaan esimerkiksi etuvalo. Tätä on joskus koettu hiookki, mutta ei se miksikään mennyt. Tuo valokuvio on aika heikko nykyään. Niin sillä perukkeella ja tuossa äsken niin näytinkin, niin tällä puolellakin toi. Mä luulen, että toi valoteho kyllä vaan korjantus, kun vaihtaisi umpion kun polttima H7 vai H8 niin menee, mutta niin se korjantus sillä. Mutta päädyin kuitenkin sitten tilaamaan ihan täysin uudet umpiot tähän näin. Tämmöiset tuning-malliset tummalla pohjalla, niin on siistin näköiset sitten. Ja myös sitten, no muodosta voi päätellä jo mikä se on, niin etusplitteri, mutta sitä tuskin tänään tullaan laittamaan. Ja sitten tossa tosiaan on vielä sitten tämä, niin kuin näkyy, niin siitä selkeästi puuttuu nyt jotain tuosta. Täältä on murtunut nämä kiinnikkeet tosiaan. Siitä on merkki lähtenyt lätkimään jo aikoi sitten. Viime talvena tippunut tosiaan. Eli melkein vuosi sitten. Niin kalliiksi tulee hommata tuommoinen uusi logo, vaan se on semmoinen muustapohjainen, ei semmoinen perus hopea. Ja muuten sopisi tuohon niin. Päätin sitten tosiaan, että okei, nyt hommataan sitten merkitön maski. Eli tosiaan siinä ei mitään merkkejä tuossa eessä, niin se on cleanin näköinen sitten. Että sen puoleen. Ja toinen juttu, mitä me tässä menisin tehdä, niin varmaankin täälläkin tämä R-merkki tulee lähtemään pois, että se on täysin merkitön auto sitten. Tällähän on aikaisempi omistaja silloin, mitä mä tämän 2,5 vuotta sitten ostin. Niin tosiaan tehnyt varmalevikkeet tähän, niin kuin näkyy, niin. Mutta tähän kukkii tää helma täältä kyllä jo. Nyt tästä vähän ruostetöitä, tuolta takana on vähän sama tilanne. Lähdetään nyt siitä liikkeelle, että uusitaan noin umpiot ja toi maski. Ei vaikuta auton toiminnan tällä hetkellä millään tavalla, mutta saadaan ne alta pois, niin saadaan jotain hyvää mieltä tähän, että auto näyttää vähän paremmalta. Että lähdetään toimintaan. Eli käytännössä on tälleen, jos tässä on niin kuin meidän vanha näkymä, niin se on vaan voisikohan olla. Hello, it's me again. Joo. Tää on pieni cliffhangeri tähän näin, kato loppuun on hyvä jättää, niin kuitenkin niitä umpien kanssa tuli vähän ongelmaa siinä, et ei mennyt ihan suoraan, pitää hommaa kaikki polttimat tommoset niin joka tapauksessa. Niin en laittanut sitten kiinni niitä, kun ei siinä ollut sitten mitään niitä ylimääräisiä vehkeitä tullut mukana, niin en sitten laittanut niitä vielä, joten se jäi vähän cliffhangerista, mutta kyllä niin kyllä tästä jotain magicia kuitenkin tapahtuu, niin no worries. Horses. No thanks, don't mind me. I'ma just grab my stuff and leave. Excuse me, please. Fuck this shit.